Moi, mä oon Tuomo ja tää on Tarinoita tarinoiden takaa, eli Tuomo Salmelainen ja Helsinki Unplugged-yhtyeen esikoislevyn läpikäyminen biisi biisiltä. Sanat, jotka eivät kelpaa, kertoo semmosista sanomatta jääneistä asioista, mitkä kaivertaa oikein tuolla niin kuin sisällä ja mitkä on jäänyt vaivaamaan mieltä. Et tässä biisissä nämä kaksi ihmistä on jo niin kuin mennyt omia menojaan eri suuntiin, mutta tälle toiselle on jäänyt jotain niin kuin mielen päälle siitä, että entä jos jotain olisikin voinut tehdä toisin, tai miksi mä en sanonut tätä asiaa, tai jotain niin kuin jäänyt sanomatta tai tekemättä, mikä tuntuu, että kaduttaa koko loppuelämä. Ja ehkä tässä nyt vaan oli semmoista niin kuin fiilistä tässä biisissä, että jos sulla on jotain sanottavaa, sano se nyt, koska huomenna voi olla liian myöhäistä.